omien kotisivujen päivittäminen on tosi helppoa. Mulle tulee ihan hirveästi asiakkaita sitä kautta, että ne menee mun kotisivuille, katsoo, että hei vau, tämmöstä. Jos haluaa niin kuin turvallisen ja hyvän palvelun, mä suosittelen kyllä kotisivukonetta. Se on edullinen. Kotisivukoneella teet kotisivut yllättävän helposti. Kokeile 2 viikkoa ilmaiseksi osoitteessa kotisivukone.fi. Kotisivut helposti, kotisivukone.fi.